Viimeisen 40 vuoden aikana Eiko on rakentanut vahvan aseman liesituulettimien jakelijana maailman johtavilta valmistajilta. Joillekin liesituuletin on vain liesituuletin, mutta me tiedämme paremmin. Onneksi. Koska jo vuosikymmenien ajan osaamisemme ja asiantuntemuksemme ovat auttaneet asiakkaitamme heidän kohtaamisissaan loppukäyttäjien kanssa. Tulemme jatkamaan tämän roolin ylläpitämistä vielä tulevina vuosikymmeninäkin, mutta entistä laajemmalla tasolla. Sillä Eiko uudistuu liesituulettimien jakelijasta pohjoismaiseksi laajan kodinkonevalikoiman jakelijaksi. Olemme sinun kodinkoneneuvonantajasi, täyden palvelun tarjoaja, joka pysyy rinnallasi koko prosessin ajan. Olemme päättäneet laajentaa valikoimaamme, säilyttää laatustandardit ennallaan ja tuoda mukanamme ne arvot, jotka ovat tuoneet meidät nykyiseen asemaamme. Me Eikolla välitämme jokaisesta pienimmästäkin yksityiskohdasta ja etsimme jatkuvasti uusia ja parempia tapoja tehdä asioita. Meille asiantuntemus on aina etusijalla, myös kun otamme uusia tuotemerkkejä osaksi valikoimaamme. Niiden on noudatettava meidän ei-kompromisseille periaatetta, niin itse tuotteiden kuin tuotetietämyksenkin osalta, sekä korkean laadun standardia, mistä asiakkaamme ja loppukäyttäjät meidät tuntevat ja meitä rakastavat. Mutta Eiko on enemmän kuin tuotteita. Olemme takuusi siitä, että asiat hoidetaan asiantuntevasti, tilauksesta toimitukseen ja kaikkeen siltä väliltä. Meille palvelu tarkoittaa enemmän kuin pelkän standarditoimenpiteen tarjoamista. Koska se ei pelkästään riitä, että Eiko koetaan vahvana kumppanina. Se on osa meidän DNAtamme olla sellainen. Eiko. Refine your choice.